Käymässä olemaan Mountain Viewin huulaasesta hopusta ja näitä ratsalinkkejä. Ympäripettävää kahdeksassa edusta, kun kahdeksassa verkossa 15 senttinen hopus lähtee siis loistamaan hetkellä Laura Niemärä. Laura. Hopusen hallakko on muun. Huistelus on Laura Niemälä, hovuseka, hallakko on muu. Tarttumaa ratsasporttiklubi. Mä kauppelin siinä pesä tällä. Kiira. Mä olin ilus, veikki pyörä. Tämä on aio!